Se on moro vaan YouTube. Tänään... What? Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ja nyt mun pimeinen ruutu, koska mulla on 5% akkuu. Nice. Näytä. Mä haluan ton näyttöön. Wow, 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 wow. Joo, mä tarttisin 40 VLs fast. Sitä oli suht koht fast ennen kuin tulee toi Summerfest, uusi Summerfest. Joten joko te autatte mua tai sitten mä teen Dirt Real-sarjan, joka olisi teille varmaan kivempi, koska te ette halua varmaan donaa kellekään. Esimerkiksi näin noobille YouTubetajalle. Eli onpa pitkä sana. Eli te ette varmaan halua donaa mulle, joten mä teen ehkä Dirt Real-sarjan. Ja sillä poispäin, joten kai se on scammer tää Moku 13, älkää luottako. Mä loadaan sen videon kohta, missä mä näytin, missä toi on scammer, koska mä tein sen just äsken, mut mä en jaksanut uppaa sitä vielä. Niin mä teen tän toisen varoitukseksi. Ja Mukulle esim. Siitä, että se skämmää. Että mä en tykkää keistään skämmäreistä. Sel parasol. Onks tullut vielä? Mä ehkä tiedän, että on vielä. Vielä. Kautta FP. Lukon. Ei nää ole ku tyyli 2BL. Ei ne oo ku tyyliin 2 biikalokkia. Joo. Typerä. Lukkona. Typerä. Sillä on vielä. Joten painetaan asset, katsotaan jos se antaa. Mä luulen vähän, että se sanoo lol noob. Mut sen level on 3, joten mä epäilen pikkasen häkkäriksi. Eli siinä on vielä. Noin kankelet. Trail. Okei. Tätä taustaa tuli vielä näin. Joo. Mukon scammer. Ala. Toi on scammer.
Oi, mitäs pisti? Tää on setti. En oo muija. Sori. No tää setti, onks tuo mitä tuohon settiin? Onko sul mitään more tohon settiin? Onko sul mitään more tohon settiin? Mä haluan tän settiin. Jos se on koko setti, niin oh my god. Toi ei ehkä liity siihen settiin. Tyyliin Dames Fredora. Mä voisin myydä tutin tohon. Dames Fredora ei oo kun suunnilleen yhden VL:n. Mennään Buifedora. Täältä sen näkee. Oho. Prices. Tää on Honors Prices. 1/2 on VL. Sell that. Jos oot girly, sell muijien. Sell tämmönen muijien. Sell dame Fedora. Sell Dame Fedora. Sell dame Fedora. Sell Dame Fedora. Tytön Fedoran. Trade. Tää on sinänsä aika turha itemi, mitä mä treidaan. No trade nytten. You. Komme. Mä haluan jonkun tytön. Mä voin sellaa myös Fedoran tai tämmösen. Hei, trade. Wait. Retardi, Venäjä. Sell. Sell Fedora.
Toi retardi. Retard. Mihin tää retard pysähtyi? Fedora. Retardi. Vittu tää on retard. Get been retarded. Retard stop. Did I say boo? Tää tekee. Do you a problem? Yes. Fuck that. Because you're fat too, listen. Shut the fuck off. I like you. Oh my god. Fuck that shit. Jostain Fedoran toivotaan vielä. Mä teen tästä nyt pikkasen pidempää videoa. Tehnyt. Okay, please, come on. Please, come on. Okay. Yes. Näin hankitaan teenyangelit. Ja mä myyn niinku muijien Fedoran. Sell muijien Fedora. Tää video saattaa olla tosi pitkä, mutta anteeksi tästä videosta, jos tää on tosi pitkä. Sell muijien Fedora. Sell... Joo, mä taidan lopettaa tähän näin, joten tää video oli tässä. Kiitos kun katsoitte.